Ja tervetuloa tähän hänen Epsen kasvimaisten videoon. Ja tässä saattaa vaan yhden oton, joten tää on siis ykkösotto. Ja me siis maistellaan ruotsalaisia karkkeja, koska mä kävin Ruotsissa. Ja joo, me ei melkein kidnapatti. Joo, just näin. Me ei melkein kidnapatti siellä. Mä otin niin hyvin, että me pyörähettiin sille, että onni kuvaa mua. Ne, kun se kidnappaja tulee, niin mä vaan pyörähin siitä. Näin, sen olkapää oli, ja sit se oli silleen. Niin sitten joo. Ja. No niin, nyt siis maistellaan ruotsalaisia irtokarkkeja. No mitäs tämmöset. Joo, tää vaan. Nää on tämmösiä aika basic, mutta sitten loppuun kohden tulee semmosia ihan extreme karkkeja. Joo, tämmöset jotkut. Joo. Tämmöset karkit. Onkohan näitä autoja? Onko sitä? On. Koska me käytiin vähän varmaan viikko sitten. Niin sen takia ne on vähän sitkeillä. Ja siis vaan mä kävin, koska tää ei käynyt. Ja siis mä kävin mun perheen kanssa. Ihan ok. Ei kyllä ole paljon mahtavaa. Joo, annetaanko arvosana? Mä tiedän. Ehkä. Mä kyllä antaisin 3/5. Sama. Joo, 3/5 tälle tuotteelle. Joku näköisille semmoisille ehkä. Aikoina on ollut pehmeitä, mutta nyt ne ovat hieman sitkeitä. Kyllä. Mitäs me otetaan? Okei, tällaisia. Nämäkin on ehkä hieman basic, mutta nämä näytti niin ekstreemeltä, että päätin ottaa näitä. Mä en tiedä, miltä nämä maistuu, joten testataanko? Tää näyttää. Joo. Mäkin näytän tämmösiä. Ne se on eri värisiä, näitä, nää sivut on tämmöset eri virsiä. Ihan eppistä. Joo, no niin sitten lähtee. On sitkeitä. Aika lakumainen. Eihän tässä laku niinku maistu, mutta se täyte on aika samanlainen kuin semmoisissa täytelakuissa. Kyllä. Minä antaisin tälle karkille. Mitä mä antaisin? Mä annan 3.5. Mäkin. Sä luit mun ajatukset. Hienoa. Nyt tulee vähän ehkä pahemmin. Mikä on? Oo tämmöset. Otetaanko seuraavaksi ne yhdet semmoset vesimeloonikarkit? Jo tämmönen. Täällä sisällä oli siis ilmeisesti jotain. Mä en tiedä, mut siis tää on tämmöstä. Tässä on tämmöstä lakritsipulveria, ja sitten täällä sisällä on jotain. Jotain vaan. Semmoista jotain ekstreme hyvää suklaata tai jotain sinne päin. Tää on muuten hyvä. On. Joo. Tällä sisällä on myös joku laku myös. Niin jo. Lakua ja suklaata. Tää laku on aika sitkeä. Mutta tää arki ihan tykkään tästä. Ja lepoa. Ois kyllä parempi, jos tää laku ei ois ollut sisällä. Mutta muuten tää on ihan ok. Ne lepoa. Mä annan 4. Joten keskiarvolta 4.25. Leo ja Riku suosittelevat. Ai nyt nää. Joo. Tommoset. Aika jättimättä. Nää näyttää niin outoa. Siis nää näytti tämmöseltä nakkiveneeltä. Niin meidän on ihan pakko ottaa. Kato tämmösiä. Tässä on tämmösiä pisteitä. Joo. Niin ehkä mun sisälle kasvaa vesimeloonipuu. Noni, sitten lähtee. Nyt otti kyllä. Tää on hyvä. On muuten ekstreme. Ihan ekstreme. Kuvaaja melkein äsken läpäisi. Ihan vaan BTV. Tää on tämmöstä ihme nakkivene ekstremeä. Mulle ihan kunnon ekstreme nakkivene.
Joo. 5/5. Minäkin annan 5/5. Leo ja Riku suosittelevat. Hei kuvaaja, älä nyt siellä rupea mitään kahtomaan. Riku. Älä vasta. En vasta. No hieno. Laita äänet pois. Joo, meillä kuvaajalta on täällä pieniä ongelmia, joten... No, yksi mutta... kaveri soittaa. Otetaanko nyt tämmöstä? Niin, mutta jos se soittaa uudestaan, laita pauselle. Joo. Siis nyt otettiin tällaiset uudenlaiset karkit, tätä ei ole koskaan ennen nähty. Siis nämä oli jotain, ainakin Ruotsissa tässä luki, että täällä on joku uutuus. Joo, voinko sinua? Ja siis täällä sisällä pitäisi olla jonkunnäköistä lakritsivalkosuklaajuttua, joten tämä pitäisi olla aika hyvä katsoa tämmönen. Tämä näyttää aika semmoiselta suomalaiselta, mutta joo. On tämmöstä... Tuplaita. Just näin. Täällä pohjalla on semmonen valkosuklaakerros. Joo. Vaija repesi. Tänään vielä. Otetaan nää seuraavaksi. Joo. Nyt on tämmösiä extreme kirpeitä, tämmösiä... Kaikki on vaan extreme. Siis tämmösiä kirpeitä ihmepalloja. Tämmösiä. Kirpeitä palloja, jos ei jotain päällä. Aika kirpeä mun mielestä. Mutta hyviä. Mäkin tykkään. Mutta on mun mielestä aika kirpeitä. Otetaanko me suolisi nyt? Joo. Kun mä otan tämän. Mä voin ottaa tämän. Ja nyt viimeisenä tämmöset tosi suolaset ruotsalaiset salmiakkikarkit. Leo ja antoi mulle yhden tämmösen, niin mulle tuli haava suuhun. Niin. Siinä oikeesti. Mä annoin silloin, kun mä tulin Ruotsista, niin mä annoin Rikulle vähän näitä karkkeja toisesta pussista. Niin siellä oli ainakin näitä ja sitten jotain muita. Saa kaksi vähän. Saa. Ne puskii! Ja sille. Haapaan sattuu. Niin kun... Kun sä yrität... Niin? Sä yrität syödä sitä, se potkii sua niinku... Tälleen sulla on tässä se kun kieli, niin siihen kieleen vaan... Hei, mulla on hirveä suola. Mulla on kyllä vielä. Mutta hyvä. Kun sulla on loppu, niin se on hyvä. Mutta aika sitkeätä. Mutta... Tälle mä ehkä annetaan paljon saanat. Itse annetaan 3.5. Hei, mun on ottaa antaa niille palloille. Ai niin. Mä olin 3.5 ja palloilla ja nelonen. Smurf se jukka. Mitä vitsiä? Ja nyt siis loppu. Kiitos tästä videosta ja heippa!